No niin, eli moikka taas kaikille, se olisi Teemu täällä, eli nyt pelattais taas Brawl Starsia katsojan kanssa. Tää hullu ihminen on uusi katsoja täällä mun kanavalla. Mennään tuonne. Hyvä toi hullu ihminen tuonne. Tuleeks tasapeli? Joo. Joo hei, tuleeks kat tasapeli? Ja mä pelaan tässä siis yhden painealueen matsin. Nyt B hoitele se. Minne toi B menee? Gale, sä kuolet. Miten joulukin voi olkaa? Onks tuo Brawl Pass? Saatiin peli tasoitettua. Sitten vielä toinen. Miten? Nyt. Miten? Leon! Mistä sä sinne tulit? Mistä sä tänne tulit? Nyt. Leon, mene pois. Mene pois, Leon. Mene pois, Leon. Joo, kivaa. Tällaista aika joku pelaa katsojan kanssa. Tällaista aika joku pelaa katsojan kanssa. Ja nyt toinen. Mä pelaan vielä toisen matsin. Nyt pitää voittaa. Nyt pitää voittaa. Mä en oo siis pitkä aikaa pelannut Coltilla. Sen oli just pakko tappaa mut sitten. Koska... ei... ei kukaan muu tapas ketään muuta kuin mua! Joo, mulla lagas. Vitsi, toi Daryl on niin ärsyttävä. Daryl. Nyt tapetaan se Daryl. Voi vitsi. Nyt vain. Näin sä käy. Mitä, jos teillä on kanava, niin älkää pelatko katsojan pelejä. Tai jos te haluatte tietenkin, ei teidän oo pakko. Joo, se olisi mukava jännäkö niin.